Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin Prodigy Pro Tourin kesän 2022 ensimmäisen osakilpailun kolmannen kierroksen ensimmäistä videota. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on mukana täällä selostamassa Rauli Rändi Savela. Ja minä olen Rauli Rändi Savela. Totta. Ja meillä on täällä kovia heittäjiä pelaamassa kisan voitosta. Joo, nyt on Jesse Nieminen, hyrvittävä foreukko. Wikströmin Oskari kaivoi itsensä takaisin vaan videokortille. Kyllä. Joonas Aalto, Samuel Hänninen, kaikki on kyllä tunnettuja kavereita. Kyllä, ja mukavia miehiäkin vielä. Kyllä. Sinänsä ei tullut yllätyksiä, niin kuin olisi odottanut, että tänä vuonna olisiko sinne jo meidän korteille uusia kasvoja, mutta ei toistaiseksi. Niin, ainakaan finaalikortti. Ei ainakaan finaalikortti. Ja niin kuin nähdään, niin Niklas Anttila johtaa minus 14 tuloksella kahden kierroksen jälkeen. Ja tosiaan Jesse, minus 7, Oskari, Joonas ja Samuel minus 5. Vielä on podiumpaikat ainakin tarjolla. Kyllä. Katsotaan, niistä lähdetään kamppailemaan. Kyllä. Talin toukokuisessa kelissä täällä pelataan ja Samuel, hänhän taitaa olla Talin tallaajia. Niin, majaileeko se täällä Jyväskylässä? Kyllä. Joo, mutta Talin tallaajia. Kyllä. Eli tavallaan voisi sanoa, että Samuelille kotirata. Joo. Tämä on ykkösväylähän, niin jälleen kerran vähän pidennetty, joka on kyllä niin kuin onneksi piden sitten. Joo, se oli vähän liian helppoa aikaisemmin. Niin kai se oli. Olisi kiva nähdä ne prosentit, että ne, miten se on muuttunut nyt, kun on tullut muutoksen mukaan. Että kyllähän se on saatavilla se tieto. Ei me jakseta. Ehkä otetaan selvää myöhemmin. Otetaan selvää myöhemmin. Vaikka toiselle kierrokselle. Tai ehkä siellä kommentoijat voi meidän puolesta hoitaa tämän. Niin. Urheilutoimittajan osuuden. Niin. Niemisen Jesse. Vähemmän yllättäen kämmen heittoa tarjolla. Joo, ja vaatimattomasti alivakailla stilee tuolla. Sillä on kyllä hirmu hyvä kämmen heitto tällä Jessellä. Kyllä. Ja tuntee kiekkonsa kyllä mielettömän hyvin. Joo. Sillä harvoin tapahtuu yllätyksiä noiden heittojen suhteen. Tää näyttää ihan hirmu hyvin. Oho, sieltä löytyy joku oksa. Norsun kärsä. No, keskelle väylää. Joo. Se oli. Se riitti kyllä. Sillä oli kyllä mahdollisuudet, vaikka mihin tuo heiton. Siis oli varmasti semmoinen 120 metrinen avaus tuossa siitä. Aivan ei puut mahdollistaneet sitä. Niin. No niin, Oskari. Jaa. Sieltä oikean reunan kautta ja ai. Voi, onpa hyvä. No niin. Nyt sai kyllä ehkä enemmän kuin ansaitsi. Kelpaa hymyille, joo. Suoraan mehtään, mutta keskelle väylää. Joo. Sitten Joonas Aalto. Joonas muistaakseni kuuluu Turun seuraan. Minä en. Muistelisin näin. No sovitaan. Mikä se on? 7K. Uusimman. Joku sellainen se. Joo. Joka tapauksessa hirvittävän pitkälle heittävä pelaaja. Näyttää tosi nyt hallitulta. Nyt on siellä, missä sen pitikin. Joo. Siinä niin kuin pelattiin tuommoinen lyhyt sijoitus, mikä riittää tällä välillä. Kyllä. Pakko antaa heti ensimmäisenä niin kuin tunnusta tuosta hienosta hattuvalinnasta. On kivan kirkas ja se on kuin keli täällä. Sopii on hyvin. Aurinko ei paista olla. Näyttäisi hyvältä. On todella hyvä avaus. On tosi hyvä. Joo. Ja todella paljon pitemmällä kuin kenenkään muualla. Kyllä. Se oli läpsyarvoinen suoritus. Kyllä. Ja vähän kiviä. Kyllä. Läpsy ja tuplakive. Joo. Sitten Oskari lähtee kämmenellä pelaamaan kakkosheittoa. Tässä varmasti vielä on ihan birdie mielessä. Joo, eipä tuossa sen kummempaa kuin pitäisi tuo tuollainen heitto. Just näin. Mutkan taakse sinne ja tosi, tosi hyvä heitto. Joo, se oli hirmu hyvä heitto. Siitä sitten on jäljellä semmoinen hento lähestyminen. Joo. Myös Joonas pelaa kämmenellä kakkosheita. On varmaan samanlaista tulosta hakemassa kuin Oskari. Vähän taivaille karkaa. Ja tulipa äkkiä alas. Tuli äkkiä alas. Vielä on mahdollisuudet. Joo. Matkaa on kyllä. Siihen jäi varmaan satanen vielä paljon. Katsotaan, lähteekö. Taitaa olla samaa kiekko kädessä kuin avausheitossakin. Ja miksi ei tietysti? Siinä heitossa ei varsinaisesti mitään vikaa ollut. Ja ei ollut samaa kiekko, koska se oli tuossa maassa vielä.
hyvin vakaa kiekko kuitenkin on. Oli. Ja ai, siellä on sillä... autin rajat tuossa oikeallakin puolella väylää, mutta ei tainnut tulla peli. Ei. Joo, ei mitään. Vähän matkaa jäi siinä Jessellekin. Ja sitten... Lähteeköhän Samuel oikein haukkaamaan isoa palasta? Mahdollisuus tässä tavallaan olisi kyllä. Leverimmäinen kiekko on kädessä kyllä. Voi ei. Ja se on autissa. Isoa palaa haukattiin. Oli vähän liikaa. Se oli semmonen riskiheitto. Mm. Se toki, että niin oikeassahan tässä ollaan, että niin se on ensimmäisestä väylästä lähtien hyökättävä, jos haluaa tuonne. Se on totta. Ja tässä ei joku 18 väylää jäljellä, niin tota, jos meinaa pokaalin tuo kotia, niin pitää joo. olla kyllä hyökkäys päällä, koska se on tosiaan Samuellakin ennen tätä, niin olisi 9 heittoa kärkeen. Minus 14 oli Niklas. Niin. Se on joka toinen väylä pelattava paremmin kuin kilpakumppani sillä. Mutta tämä nyt todennäköisesti kosti kuitenkin yhden heiton, ellei kahta. Niin, saa nähdä sen. Kuitenkin niin kaukana oli tuossa tuon avauksen kanssa. Ei muuten ollut kovin kaukana tuo Jessen lähäri auttia. Joo, näyttää, että aika rajoilla ollaan. Isoa haiseria. Taivaalle pommia vaan sitten. Joo. On niin laajassa tuolla, että ei niinku osaa hahmottaa, että missä se oikein on, mutta... Sinne jonnekin. Vai Kämmenellä vieläkin lähtee Oskari hakemaan? No mikäs siinä se vanha tuttu MD4, joka on Oskarilla. Tosi hyvä heitto. Ja vähän pitkäksi. Aika paljonkin pitkäksi itse asiassa. No ei se nyt ollut kovin hyvä heitto sittenkään. Niin. Linja oli hyvä. Voimu oli liikkovoimu. Nyt on liikkoa papua. Oot pitänyt aamulla puuro jättää. Niin. Tai pizza. Tai pizza. Mitä liian ne nuoret syö tänään päivänä. Aivan. Jessen birdie putti on kyllä kovin kaukana. Ja siitä laite osuma kuitenkin. Kyllä. Ääni kuuluu. Kyllä kuuluu. Tässä on nyt Samuelin pari putti. Joo. Pitkäksi jätti tämän lähestymisen ja alarauta. No. Vielä hetki sitten oli Eagle niin, mielessä. Kolmosta haettiin ja kutosta saatiin. Tää se on frisbeegolfia karuimmilla. No niin. Aika silleen se hurjaa, että ne avausten perusteella näytti, että tästä olisi voinut pojat kaikki napata pirko. Joo. Ja nyt ainoastaan Joonas on niinku mahdollisuuksissa ottaa birdie. Ai. Se oli pitkä putti, yli 10 metrin paluputti Oskarilla paariin ja se meni ohiten nyt. Siitä on sitten bogey mahdollisesti tulossa. Ehkä Joonas sentään pelastaa vähän. Hyvä. Vähän tätä meidän korttia. Hienosti pelattu. Ja tietysti Jessekin paarin nappaa, että... Oskarilla ja Samuella oli vähän nyt sitten harmillisempi tämä ykkösväylä. Niin, sitä kun nuo väylän rajat tuli ylitettyä, niin se kyllä sitten tuloksissa näkyy. No, vielä on väylää jäljellä. Väyliä. Kyllä, 17 kipaletta. Ja sieltä Jessellekin. Pari kortti. Ei varmasti Jessekään ole tyytyväinen. Ei, oli niin hyvä avaus, että kyllä se varmaan harmittaa tuo baari. Väylä 2, par 4. Tää muistaakseni pelataan niin kuin normi layoutilla, niin par 3. Tuohon vaan mandon taakse. Muistelisin, että tässä on tämmönen. Pro Tourilla pelataan tätä par 4. Aa niin, siis onko kori siirretty? Joo. Niin just, joo. Ihan mielenkiintoinen, kun on tuommoinen alta 120-metrinen par 4. Ja ihan rehellinen par 4. Joo, täysin tuntuu oikealta par 4. Aika vähän tähän birdiä kuitenkaan meikän videolla nähty. Joo, ne on tuota ne...
Jos avaus on onnistunut... Tämä ei onnistunut avaus. Vähän liikaa ammuttiin siihen. Mutta että avaukset, jos on onnistunut, niin sitten kakkosheitto on mennyt vähän pieleen. Että... Jesse näyttää, että miten mennään portista läpi ja... Parilla puuosumalla siihen väylän reunaan. Vaikea sana on, näkeekö tuosta koria. Kohta selviää. Meillä on, Jesse saa varmaan semmoisen fleksaavan kämmenheiton sinne niin, pyörälle. Voi olla semmoinen auki sinne. Oskari kyllä osaa tämän heiton. Joo. Ja siihen. Ei jää sen nurkille. Joo. Siitäkin jälleen kerran tuosta perspektiivistä vähän vaikea sanoa, että onko se riittävän kaukana, että siitä pääsee ongelmitta tuonne korille yrittämään. Ne on näköjään pojat kuunnellut meidän selostuksen, että kannattaa heittää kämmentä tähän. Mene. Ei. Ai. Ja mando väärin. Oho. Taistelu on todellista. Kyllä. No, tässä kun mando menee väärin, niin sitten ei ole kyllä muita vaihtoehtoja jäljellä kuin hyppyputti tuohon nurkalle. Toinen korille ja vitonen kortti. Vai onko siellä... Samuel lähti ahnehtimaan. Varmaan paikallista tietomista. En tiedä. Okei. Okay. No tässä on Jessellä kuitenkin aivan hyvä lähestymispaikka. Ja niin kuin sanoin, että semmoinen kämmen flexi siitä varmaan tulossa. Ja kovin vaan liian kovaa meni ja takaa autti. Jai. Tulee kyllä pyytämätöntä plussaa kyllä. Joo. Vähän liian paljon. Lukua on kaikille. Mites Oskari? On huono kulma heittää tuota kämmentä ainakin. Tuosta kamerasta näyttäisi. Joo, on siinä. Liian ujo. Joo, varmaan just, että niin kun ei ole oikein saanut kroppaa semmoiseen kulmaan, että osuisi tuohon koloon, saisi vähän kovempaa heitettyä. Ja tästä lähtee nyt sitten Samuelilla jo neljäs heitto. Elää. Ja. Voi. Nyt on raaka alku. On. Nyt on erittäin raaka alku Samuelille. Lukua tulossa. Joo. Ja vielä on vielä puttiakin jäljellä. Joo, pitkä putti on tosta, yli 10 metriä. Siinä Joonas laittaa A2 ja siihen ringin reunalle. Onneksi se ei lähtenyt enää vierimään tosta. Joo, auttia. Kyllä nyt on... No, Oskari on vielä pelissä mukana. Näin. No. Siitä tulee paari. Joo, ja sillä voittaa koko korti. Joo, aika reilustikin itse asiassa. Niin. Jaha, Jessellä sitten on siellä. On pahat putit vielä ja vähän vettäkin niskaa. Hyvin kuvastaa varmaan tunnelmia tuo ilma tuolla. Pysähy. Joo. Tuosta olisi ollut kyllä vielä niinku melkoista suolaa haavoille, kun tuossa vielä rollannut tuosta alas. Kyllä. Ah. Voi. Tulee kyllä rumat luvut. Voi pojat. Olisikohan Joonas tässä? Ah, sieltä löytyi oks. Mä oon mennyt jo laskuissa sekaisin. Mitä tätä on kenellekin tulossa? Triplapoki Sampalle. Joonas ottaa varmaankin tuplapokin ja Jesse myös. Ei kun pokii vaan. Kyllä. Niin kun se ei mennyt auttiin se niin, tosi. Lähestymisheittos. Aivan. Eihän se ollut kuin... 4, 5, 6, 7. Väri suora. Joo. +6 tuo väylä. Ei uskos, että... En muista, milloin oltaisiin nähty noin iso numero yhdellä kortilla. En minäkään. Ei usko, että tosiaan oltaisiin nyt niinku... Noiden lukemien perusteella, että olisi Pro Tourin sijoista 5 eteenpäin pelaamassa tässä. Joo. No, tali näytti kyntänsä. Tässä sitä vasta kynsiä onkin. No niin, kaikilla on nyt mieli maassa. Leukarinnassa. Sitten pitäisi lähteä onnistumaan. Oskari vetää sinne oikeaan reunaan ja sinne pääsee... Joo. Aika kauas pääs kuitenkin, mutta
ei tuo kyllä ole mukava paikka ei, jatkaa. Ei, tuo on hirveä paikka. Sieltä baari olisi ehkä tehtävissä kuitenkin. Saa en nähdä. Tiedä, tai tietysti Oscarin tunteen saattaa palata vain kuin taivas haiserin tonne ja se on 4 metrissä. Katsotaan kuinka syvällä se siellä pajukossa on. Jesse painaa kämmentä vähän alivakaalla kiekolla, joka kääntää reippaasti yli, mutta sieltä se vaan uiskentelee ja... Todella, todella hyvä avausheitto. Siihen kun jarruttaa, kyllä. Siinä totta Felon lukea tuossa kiekossa. Joo. Eli Linna Kunni. Lähdetäänkö tekemään tämmöistä Suomi-brändiä? Vois kyllä. Joo. Sitten on nämä prodigiheittiöt, joilla on vain numerokirjayhdistelmiä. Niistä on vaikeampi vääntää. Huono onkin suomentaa niitä. Paitsi A4 olisi. Ne on A-sarjalaiset, ne on niinku paperikokoja. Noniin, hyvä, hyvä. Sieltä Samppa ja vääntää aika kovasti kiekko yli, mutta on sekin siellä pusiikossa. Oskun kanssa samoissa metsissä. Joo, vähän totaan. Joonaksella siellä. Aurinko paistaa ja vettä sattaa, Arttu. Niin, kuten kansanedustajamme totesi, että taitaa tulla kesä. Joo. Sinne väylä vasemmasta reunasta, väylä oikeaan reunaan. Vielä jää aika paljon tehtävää tuohon korille pääsemisen suhteen. Samuelilla on kuitenkin tuommoinen suht tilava paikka heittää, että ei ole ihan niin kuin naama eessä heti puuta. Ja Suomen rollerilla. Kaivettiin. Onpa hyvä. Onpa hyvä. Pyörii ja sitten... Putin. Kyllä. Come on. Se oli hyvä heitto. Todella hyvä heitto. Sieltä jostain kolo löytyy. Ja... Kyllä. Erittäin hyvä kiekkovalinta kyllä. Tuo. Joo, siinä kyllä pelastettiin tää väylä. Oliko muuten Esa Salonen tuossa sateenvarjon alla? En yhtään. Vähän kuulostikin Esältä. Siellä Oskari vaan löyti paikan, mistä oli pääsee pelaamaan. Kolo. No siitä paarin varmaan tekee. Kyllä. Eipä mitään. Ja sitten vielä Jessellä heitto, kakkosheitto vasta tulossa. Itse kyseenalaistaisin tämän kämmen valinnan, mutta... Sinne, Kyllä sillä Putin saa. No. Tässä vaiheessa voisi oikeastaan yhden nimen droppailla tässä. Mainitaan, että talintallaajien Jani Parkkonen otti tähän väylään Eaglen finaalikierrokselle. Tähän väylään Eaglen. En tiedä miten, mutta onnittelut Janille. Joo, tuski oli niin. Puttaamalla. Me luulen, että on varmaan tullut heittämällä. Oskarilta erittäin hyvä lähäri sieltä. Ja se on paari tulossa siitä. Joo, ja Samppa tarjoaa sieltä Pirkkoa jo. Että... Niin, ei olisi uskonut kyllä siitä avausheitolta. No, ei missään nimessä. Otapas nyt. Ei kyllä, ei ollut missään vaiheessa menossa. Joo. Lipsati kädestä, pääsi liian aikaiseen karkaamaan ja sieltä sitten nyt paaria tarjolla. Joonaksella on myöskin paariputti tässä. Ei jaksanut. Ei. Taisi heti tietää itsekin, että ei ole menossa. Tuolla tavalla meni jo markkerin nostamaan. Jesselle Pirkkoa olisi tarjolla. Syvästä haarasta. Ylämäkeen myötä tuulee. Saa putata kovaa ja oli hieno hyvä. Putti. Oli hieno putti. Todella hyvä birdi. Vaikea tosta noin. Siis tosi terävän putin sai aikaiseksi. Hyvin generoitulla jaloilta voimaa tuohon. Joo. Ja täysin ansaitut pikku tuuletukset siihen. Kyllä. Samppa nostelee paarin pois. Joonakselle taitaa olla boki tulossa. Aha. Sampalla oli siellä taikatemput menossa. Kyllä. Bokihan sieltä.
ja Oskulle nostopaari. Hei, tuo pääsi kuitenkin tämän kokonaisuudessaan nollaan. En olisi ehkä uskonut tuohon avausheittojen perusteella, no joo, tästä tämmöinen kokoelma tuloksia saa. Ammattimiehet. Ammattimiehet, kyllä siinä tuota ne. Joo. Isoja numeroita odotettiin, emme saaneet niitä. Joo. Päädy 4. Mukava, kun tuottivat tuolla tavalla pettymyksen. Joo, kyllä. Ja tosiaan drone-kuvasta poiketen se väylä. Kori on tuolla tästä perspektiivistä katsottuna tosi paljon oikeammalla. Ja heittolinja sinne on hyvin erilainen kuin mitä tuossa vanhassa drone-kuvassa. Siitä Jesse lähtee aluksi kämmenellä ja potkua riittää niinkin paljon, että kiekko vääntää reippaasti yli, mutta kun ei osu... Sen verran vakautta kiekossa, että se tulee takaisinkin. Joo, ja eikä osunut mihinkään. Vajaaksi kuitenkin jää. Siitä on lähes 20 metriä putattavaa. Luulenpa, että pelaa vaan tuohon alle. Joo. Oskarikin valihtee kämmenheiton tähän. Niin Oskarihan otti ensimmäisellä kierroksella tähän birdie. Kämmenheitolla, mutta nyt näyttää birdie aika paljon hankalammalta. Joo, kyllä tuo oli tuommoinen matone. Maan matone. Samuel. Olisikohan Samuelin kannattaa tähänkin sormirolleri heittää? Niin hyvin onnistui edellisellä väylällä. No ei, kyllä tuo taitaa kuule riittää. Joo. Jep. Siihen ringireunaan. On se hyvällä, on se putilla. Kyllä se on just peukkojen arvoinen heitto. Kyllä. Ja Joonas viimeisenä. Näyttäisi joltakin fairway driverilta tuo kiekko ja rysty ansaa haetaan aika alivakaa kiekko, kun noinkin kovasta hyssistä lähtee noin paljon kääntämään. Vielä vähän nokka ylhäälläkin tuossa kiekossa. Mutta hei, 12 metriä, 13. Alamäkeen. Korotettuun koriin. Aika paljon, aika hankalammalta tuntuu tuommoinen putata kuin tasaisella tai ylämäkeen se 13 metriä. No, katsotaan. Viimeinen kierros. Onko tuossa nyt menetettävää? Aivan hyvä pointti, että edelliset kaksi väylää Joonas kuitenkin pelannut 3+, niin ehkä tästä kannattaa hyökkiä. Jesse ainakin näyttää siltä, että ollaan hyökkäämässä ja ei ollut hullumpi yritys. Ei, ei. Ja kyllä se näyttää Joonaskin sitä hakevaa. Onhan se haettava. Onhan se haettava. Ei muuta kuin koriivaa. Päiväkäyntiin. Ai. Huonosti lähtee päiväkäyntiin alaraualla. Ja nyt siitä sitten Samuel birdie-putti liian matala ja siihen. Ei ole Sampala oikein putti sujunut tähän mennessä. Rautoja kilistellään. Noinikkaan. Joonakselle taitaa kaikille parit tähän nyt tulla sitten. Joo, siinä taitaa rengaskasan vieressä olla koko porukka. Ei tämä helppo väylä ole. Ei missään nimessä, että ne. Siinä on paljon on kaiken näköistä tiellä, että pitää olla just oikeanlainen se heitto. Niin siis matkahan tässä väylässä myöskin on kuitenkin sille ihan reippahasti. No. Parit korttiin kaikille ja kohti väylää 5. Par 4, alamäkeä vähän vasemmalle. Joo, tässä varmasti kaikki haluaa pirkkoa saada. Tässä kun ei tarvi heittää kovaa tätä avausta, vaikka onkin par 4. Kun se on alamäkiä, niin täytyy vaan olla tarkka. Kyllä, luulenpa, että jopa Jesse heittää tässä rystyä. Jesse, kyllä se kyllä yllättää usein, mutta nyt on rysty Jesselläkin tulossa. Olisiko ihan midari kädessä? Paikaltaan heittää. Nyt on kyllä ihan kontrolliheittoa tosiaan tulossa. Hyvän näköinen. Erittäin hienosti osuu linja. Joo. Noin, sieltä on hyvä kämmenellästi jatkaa. Ja mitkä etenemiset vielä tuon maa-asuman jälkeen? Se oli 22 metriä lisää pituutta. Joo. 21. Pyörähti vielä metrin taakse. Niin tuli. Hyvä heitto oli. Joo, erittäin hyvä. Helpolta näytti. Joo, ja varmaan Jesse itsekin tyytyväinen siihen, että
tuo rystyheitto, joka ei selkeästikään hänen vahvuuksensa ole, niin tota, tai ykkösvahvuus, niin että se tuntuu tuossa sujuva. Mihin? Oskarilla sieltä isot skipit ja rollit siihen Jessen viereen. Joo. Kävi se aika paljon kauempana. Kävi, joo. Että jos Jesse sai plussametriä, niin Oskari saa miinusmetriä. Aika tuota niin, niin aika jyrkästi se tuota niin teräväreunainen kiekko lähti kaartamaan tuossa tuonne mehtään. Onneksi tuli hienosti väylälle. Samppa näyttää mallisuorituksen tähän, ei tarvitse tuota puskaakaan pelätä. Erittäin hyvä avaus siihen. Joonas varmaan miettii, että nämä muut jätkit saatan väylä näyttämään aika helpolta. Että täytyy varmaan itsekin onnistua. Ja mikäs siinä? Kyllä. Hyvä. Nyt saatiin jahtikortilta semmoista peliä, mitä ollaan ehkä totuttukin näkemään. Kyllä, ehdottomasti. Oskari on pikkusen siellä tuon pusikon takana ja täältä joutuu vähän nyt sitten kulmia miettimään tuon kämmäheiton kanssa. Vähän korkean näköinen ja nyt tällä kertaa tuon puskan etupuolelle kuitenkin. Ensimmäisellä kerroksella jää tuohon puskan taakse, niin se on vähän helpompi tuosta palata. Kyllä. Oikein hyvä oli tuo kämmenheitto. Ei se mikään helppo kulma ollut missään nimessä. Ei todellakaan. Joonaksella on jo huomattavasti helpompi tämä. Pystyy ottamaan tämmöisen lähestymiskiekon, jolla muutaman pompun kautta päästiin ihan muutaman hassun metri. Kyllä. Ei hassumpia lainkaan. Ja sitten Jesse pääsemässä sitä mieluisinta heittoa pelaamaan tästä. Vaikka on tosiaan vähän tuolla reunassa, niin mites tämä? No joo. Joo. Ihan ollaan siellä oikein hyvällä putin. Kympiringissä. Sampalla ei ole paljon matkaa. Ja täysin estetön heitto. Hyvältä näyttää. Kyllä. Pari pomppua ja jarru siihen. Joo, vähän lyhkäinen. No, on se niin lähellä, että on. Mitä siitä sanoisi? 5 metriä, 6 metriä? 7. Onko teko huutokauppa? Minä tarjoan 7 metriä. No niin. 7 ensimmäisen. 7 toisen kerran. Jessen birdie-putti. Jesse on puteessa onnistunut tällä kierroksella, niin miksipä ei sitten tässäkin. Jessellä hyvä hyökkäys päällä, on kuitenkin nyt päässyt jo miinuksen puolelle tältäkin kierrokselta. Joo, alun vaikeudet selätetty. Ja itse asiassa eipä sieltä tullut kuin yksi. Oh. Ai. Onneksi sille hieno pöydä. No on kyllä stunttimies tuo Samuel. Joo. Väyltä 5-2 birdia, 2 paria. Loppujen lopuksi varmaan aika tuommoinen tavanomainen tulos. Joo, kyllä. Ja nyt päästään väylä 6, joka on sitten jo vähän haastavampi, josta ei välttämättä ole odoteta edes 2 birdia. Ei. Kyllä niin kuin yksikin birdi tässä on jo hyvä suoritus. On. Ehdottomasti radan vaikeampia väyliä. 126 tunnelia. Ja sitten vielä nuo rinteet tuohon vielä niin kuin huomioon ottamaan, joka niin kuin tekee tästä arvaamaton. Siinä ihan taas lipsahtaa kädestä. Joo, kyllä. Joonaksella lipsahti avaus. Ei olisi mennyt autti. Ei. Siinähän on auttia samallakin puolella. Ja siitä jää työtä nyt vielä pari hommat. Oskari. Päinvastoin. Tarttu kouraan ja sitten se kimposi sinne vasemmalle autti. Kyllä. Katsotaan, onnistuuko Samppa tässä. Hyvä ainakin näyttää. Hyvä. Oliko kiekko vaan valinta oikea? Vähän liikaa se käänti, mutta sinne parinkymmenen metrin päähän korista, mutta siinä taitaa just olla tuo 6 tuossa tiellä. Joo, Jesse heittoako me ei sitten nähty. No. Jesse häitti ensimmäistä.
Eikö se ollut joo? Oonas? Ei, kyllä se oli Jesse ensimmäisenä. Mm. No minulla meni se sitten ainakin ihan ohi. Joonaksella oli vaikea lähestyminen. Siitä jäi vielä vähän tekemistä. Ei näytä helpolta Oskarillekaan. Lähtee tätä väylän kautta kuitenkin pelaamaan ja... Oikein hyvä heitto. Tuo ei vaan tuo lopputulos ollut niin hyvä kuin mitä se heitto oli. Joo, maa ei pitänyt tuosta heitosta. Maa en pidä. Joo. Siinä totta... Varmaan Sampa ihan tyytyväinen, että tuli tuommoinen hattu otettua päähän, niin ei ole niin paljon noita havuja korvassa. Ja birdie putti! Kyllä! Samuel Hänninen, tultu pelaamaan. Ihan mielettömän hyvä putti. Meillä että jos Samuelille annetaan 10 kertaa mahdollisuus pudota tuosta, niin korkeintaan 1 kerran laittaa 10. Mahtava putti oli. Loistavaa tekemistä. Ja hyvä, että pääsin nyt pikkuhiljaa sitten hautaamaan noita 2 ensimmäisellä väylällä saatuja bokeja nyt sitten sieltä pois sitten. Eli Jesse avaus on täällä. Meiltä kyllä tosiaan jäi Jesse näkemättä. Joo, ei ollut huono yritys ollenkaan. Matka oli kuitenkin 20 metriä ylämäkeen tuossa. Joonaksella tärkeä paariputti. Korkean näköinen ja yläpanta. Joo. Oskarilla on ollut hieman puttimurheita. Katsotaan, onnistuuko nytte. Ei lainkaan. Ei lainkaan. Kokonaan laitteesta ohi. Samanlaisia ongelmia olette Oskarilla tuossa pelissä kuin mitä silloin ensimmäiselläkin kierroksella. Joo. Mutta selkeästikin toisella kierroksella ei sitten ollut samanlaisia. Liekko tuo kameroiden läsnäolo sitten omalta osaltaan vaikuttamassa tuohon psyykkiseen peliin? Onhan se mahdollista. On se Oskarikin kyllä toisaalta niin monta kertaa tässä kameralla pelannut, että josko siihen pikkuhiljaa jo olisi tottunut. Luulenpa. Väylä 7 on jälleen kerran tuommoinen pitkähkö, par 3. Saa heittää kyllä ihan koko rahalla tässä ja tarkasti pitäisi osua tuohon väylään. Hyvin haastava väylähän tämäkin on, että autti pelottelee heti tuolla vasemmalla. Ja rinne oikealla. Joo. Jokohan se Antti Rinne, kun se oikealla pelottelee. Sampa heittää ihan mielettömän hyvä avaus. Oli hyvä avaus. Se on putilla. Kyllä. Tällä väylällä jos pääsee putille, on se ihan sama minkälainen, niin on kyllä tosi tyytyväinen avaukseen. Joo, nimenomaan avausheitolla pääsee putille. Nyt paukautetaan varmaan kovaa tuota kämmentä. Oho, käänti aika paljon ylite ja ihan hyvä puuosuma, koska tuo näytti menevän auttiin. Joo. Lähti aika rajusti kääntymään yli tuo kiekko. Joonaksellakin ihan tuommoinen distansen pannut kädessä. Linja on hyvä. Pidä. Loppuun asti. Parit skipit ja... Sinne ringin reunalle puttaamaan. Erittäin hyvä avaus. Joo, kyllä. Tap. Oskari otti ensimmäisellä kierroksella tähän väylään birdie. Heittämällä hirvittävän vähän pitkän avauksen. Nyt lähtee linjasta, mutta meneekö kaiken läpi? Sen verran eikä edes tarvinnut. Tämähän oli aivan loistava avaus. Joo. Oho, siellä vielä vähän pyörätin. Ja autti. Niin turhauttava. On. Mä en tiedä, tietäköhän Oskari edes tuonne tiileen, että se keikko meni autti. Se näytti hirmu hyvältä. Mä katson, se taisi pelata kyllä tuommoisen vastaavan heiton ensimmäiselläkin kierroksella. Kyllä. Vähän tuonne oikealle ja sitten haiserilla vaan kohti koria. Joo. Jessellä vaikea paikka. Joo, ja hankalaa haittoa pitää lähteä sitä yrittämään. Eikä pääse kyllä kovinkaan lähelle koria tuosta.
nelosta tulossa parhaimmillaankin. No en tiedä, voihan se ollut tietysti pitkä puli laittaa sisään. No jos Joonas on nyt puttaamassa, niin on se lähempänä kuin tuo. Oi, oi. No nyt sitten Jessen paariputti. On tuota matkaa vielä toistakymmentä metriä. Kyllä on. Ja ei. Ei. Pysy kuitenkin pelissä. Etu ysihän täällä talissa on kyllä niin järjestelmällisesti ollut vaikeampi. On, on. Toki radan vaikeampana väylänä pelaa se väylä 17. Joo. Mutta... Ai pelaa vai? Joo. Se par 4? Joo. Täh. Siitä onko tuosta auttia niin paljon? Ei, kun siellä on se Väinön puska. Joo, Väinön puska. Joo. Yllättävää. En olisi uskonut. Ai, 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 ai. Nyt tulee numeroa. Jessellekin 3 puttia tälle väylle. Katsotaan, että siinä on Oskarin par putti. Ittenikin vähän jännittää, että meneekö tämä. No eihän se mennä. Ei se nyt mennä. Onpas harmillista. Vähän on tuottani. No. Saa kiekkokin kyytiä siellä. On ollut vähän hidas startti tällä meidän porukalla. No, että... Muutamia hienoja birdejä nähty. Ja... Mutta ne pääasiassa on ollut vaikeuksia. Vaikeuksia on ollut paljon porukalla. No, väylä 8 seuraavana tarjolla ja tässä tota, ei ole ihan niin pitkää heittoa tarvitse tällä kertaa. Joo, nyt ei ole ihan niin pitkä heitto kyseessä. Mutta sitäkin tiukempi. Joo, tämähän voi melkein heittää kiekolla millä hyvänsä. Ehkä ei tuota niin, niin ihan nopeimmalla driverilla kannata tähän lähteä, mutta ne. Oman maun mukkaa. Kyllä. Ja Samuel kahden pöydän jälkeen, kahden peräkkäisen pöydän jälkeen, niin saa pitää boksi. Ja lippujen liehunnasta tai liehumattomuudesta voi päätellä, että keli on suhteellisen tyyni tuolla. Joo, olisiko se, kato aurinkokin vähän paistaa, että niin. Joo. Josko se tästä nyt, nytkö se kääntyy? Toivottavasti. Sitten Joonas. Käännä. Eikä käännä. Olisiko Ranets ihan putteri olevan kädessä? Se on varmaan P2 sitten. Okei, selvä. Käy. Kyllä käy. Tähän mennessä heittojen paras avaus siitä Oskarilta ja pitkälle putille, mutta putille kuitenkin. Tää on kiva nähdä tää Jessen alivakaalla keikolla kämmenen heittäminen. Sen verran lähti vaan korkealle, että tällä on riskipäätöä auttiin. Ja siellähän se on, siellähän se on. Vakavaksi vetää. Joo. Ei siellä ole, ei ole tällä kierroksella paljon iloisia miehiä kyllä näin. Eikä läppää ole lentänyt. Ei oo paljon vitsiä kuullut. Siinä taas suurimmat ilakoinnit olla siinä kolmosväylillä, kun Samuel heitti sen upean sormirollerin sinne korin kupeeseen. Kyllä. Sen saa siirtää siitä. Ei muuta kuin kyytiin. Tää on Jessen paariputti. Matkaa 35 metriä varmaan. Ei varmaan ihan niin paljon ollut, mutta ei 25 metriä. Mutta kori alle kuitenkin. Loppuu se vuotaminen, niin kuin sanotaan. Oskarilla olisi kuitenkin ihan pirkko tarjolla. Joo. Ja pitkä putti. Kori allehan se. Pysähy. Eikä. Elää viiti olla noin julma. Ei. No, ei siitä pitkä putti ole. Ah. Se oli niin kuin käytännössä pysähtynyt jo tuohon kori alle. Kyllä. Toki... Oskarilla on ollut nyt kyllä hyvin paljon näitä puttivaikeuksia, että ne
mitähän siellä mielessä tällä hetkellä? Normaalisti tämä on melko rutiiniputti tässä. Niin. Että, mutta mitähän siellä nyt? Varmaan ei ole nallekarkkeja ja vaahto... kermavaahtoa sillä mielessä nyt kyllä varmaan. Sekö saa Artu iloiseksi? Joo. No. Silloin kun kierros kulkee, niin on vaan nallekarkit mielessä. No todellakin. No mutta nyt ei ole kyllä Oskarilla varmaan siellä. Oho. Siinä Joonas laittoi aika laitaan tuon putin, mutta onneksi Prodigin kori nappasi kiinni siitä. Voi voi voi. Onpas kyllä. Meneehän tää kyllä. On tää niinku värikkäin kierros, mitä meillä on selostettu. Ainakin tällä kannalla. No niin, etuisi tulee päätöksessä. Etuisi helpoin väylä on enää jäljellä. Väylä 9. Ja tässä on tosiaan monta tapaa nylkeä kissa, niin kuin sanona voi suomeksi sanoa. Joo. Siitäpä me lähdetään, valitaanko haiseria kämmenellä vasemmalta, sinne voi heittää antsaa ja suoraakin voi heittää, jos tuntuu siltä, että ne vaihtoehtoja on paljon. Tämä varmastikin se turvallisin heitto. Hyvältä näyttää. Osuu jonnekin tuolla kuule. Taisi ottaa jo oksan kärkeen siellä ja jäi sen takia vähän lyhyeksi. Mites Samuel? Sinänsä mielenkiintoista, että ne Jesse on edelleen neljäs. Niin. Vaikka se oli muutama väylä taaksepäin, oliko se 8 alle ja se oli myös silloin neljäs. Siellä on näköjään kärjen alla on tilaa. Joo. Oskarilla. On pelannut kyllä tali vaikeaa. On. Herranjestas. Mielenkiintoista tavallaan niin kun miettii sitäkin aspektia, että jos tämä kisa palattaisikin elokuussa eikä tälleen toukokuussa, että olisiko tämä yhtään helpommin sillä. Tai sillä tarvitaan sitä, että pelasiko tämä helpommana sillä, että niin kun pelaajilla olisi kaikilla se muutaman kesäkuukauden rutiini takana. Kyllä, varmasti. Ei se niin kun rataa tee helpommaksi, mutta jengi vaan pelaisi paremmin sillä. Todennäköisesti, joo. Joonas pelaa fiksusti siihen alle. Niin kuin taitaa tehdä. Jessekin. Joo. Mites Sampa? Nälkää on. Nälkää on. Kortissa olisi tilaa birdeille. Oi! No. Tässä kävi Disc Golf Finlandin historian ensimmäinen kerta, kun kiekko osuu kameramiehen tuohon kameran jalusta. Joo. Sitä se varmaan se Samppa siinä irvisti, että niin. Joo. Se olisi halpa kamera rikki. Ja Oskari puttos ohit. Voi ei. No. Sä sanoit, että et ole vielä yhtään kätsänyt, niin mä oon ainakin... Tali eka. No niin. Se dialogi käytiin. Samuel tietysti tuttu mies. Moneen otteeseen meidän kameramiesten kanssa tekemisessä ollut. Sieltä. Ja varmaan lähetäpelitilanteita sen kanssa ollutkin sitten ennenkin. Siitä yksi paari sisään. Ja kone olisi Oskari selätetty. Ne puttivaivat. Kyllä niitä on jo tarpeeksi otettu. Noniin. Mut se on korissa. Se on korissa. Se on ainoa mitään. Joo. Ja ei ensimmäistäkään birdiä tälle väylälle. On kyllä yllättynyt. No, toisaalta taas tämä kuvastaa paljon sitä, että mitä tämä peli tässä kolmannen kierroksen etuisillä on ollut tällä meidän porukalla. Joo, mielenkiinnolla kyllä odotan, että niin miten se on sitten tuo kärki pelannut verrattuna tähän jahtikorttiin. Mm. Onko sielläkin ollut yhtä vaikeata? No. Onhan se nyt mahdollista, että siellä olosuhteet on ollut vaan huonot. Vaikkakin sanoo, että 8,5 pilvistä, mutta... Niin, eikä kun mä oisit tultakaan. No niin. En tiedä. Vaikea arvioida tätä, että mikä tässä niin kuin näiden tulosten takana on. Me henkilökohtaisesti luulen, että se on enemmän tämä vuoden aika, kun nuo olosuhteet tuolla paikan päällä. Ja niin kuin nähdään, niin siellä on Kristian ja Niklas vaihtanut paikkaa tuossa etuisillä. Eikö siinä ollut ihan 4 heittoa eroa vai 3 heittoa? 11 ja 14 taisi olla. Jotakin 3 heittoa. No joo. Siellä on siis Kuoksa on painanut hieno etuysin taas. Muuten on ollut aika tappavan tasasta porukalla tekeminen.
Mika Koskikalli on loikannut 22 sijaa ylöspäin, mikä on tuommoinen ihan mainitsemisen arvoinen. Joo. Hyvä. Ja tuolta on myöskin Severi Saviniemi tulossa mukaan tuonne podium-kamppailuun mahdollisesti. Seppo on kyllä ottanut hyvän kaalon tuossa -10 tällä hetkellä. 5 heittoa Jesseä edelleen ja sillä tavalla varmasti yrittää kaksin käsiä ja osa varpaistakin pitää kiinni siinä pronssisijassa tällä hetkellä. Ja hei, kohtapa katsellaan sitten takaisin, miten tässä kisassa lopulta käy. Minä olin Hiltusen Arttu, minulla oli mukana Rauli Rändi Savela. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja.